Hei taas, ystävät ja armaat kanssakulkijat. Mulla ei ollut tarkoitus tehdä videota näin nopeasti sen edellisen jälkeen, mutta mä sain niin vahvan ohjauksen, että nyt olisi hyvä tehdä tämmöinen rumpuhoito, äänienergiahoito. Ja sen hoidon niin intentio on haitallisten sidosten purkaminen ja niistä vapautuminen. Mä oon tavannut paljon ihmisiä, jotka puhuu siitä, että tuntuu, että tässä ajassa jotenkin ikään kuin asiat olisi jumissa, että mikään ei oikein virtaa ja ei pääse eteenpäin. Ja itselläkin on siitä todella kokemusta. Ja yksi syy, miksi tuntuu, että me ei päästä aina elämässä eteenpäin ja saada otettua niitä askelia, mitä esimerkiksi sisin haluaisi, että sisällä saattaa olla voimakas tunne, että nyt mä haluan mennä tähän suuntaan ja tehdä tämän asian, ja se ei vaan tunnu onnistuvan, niin yksi syy siihen saattaa olla se, että me kannetaan energiakentässämme ja itsessämme tosi paljon erilaisia sidoksia. Sidoksia, jotka on haitallisia meille. Sellaisia sidoksia saattaa olla meidän suvun perimä, meidän suvun perimässä olevat rajoittavat uskomukset, toimintatavat ja ajatusmallit. Me kannetaan niitä ja myös on tämmöisiä tunnetason sidoksia. Me otetaan ehkä toisten tunteita, kannetaan niitä, jotka ei itse asiassa ole ollenkaan meidän tunteita, tai kannetaan toisten asioita. Ne kaikki muodostuu semmoisiksi niin kuin sidoksiksi, jotka estää elämän ja elämänvoiman virtaavuutta, jos niitä on riittävän paljon. Tunnesidoksia saattaa olla esimerkiksi huoli, voimakas huolienergia. Mulla on lähipiirissäni ihminen, josta mä olen äärimmäisen huolestunut ja kannan todella suurta sydänsurua ja huolta. Ja mä joudun todella tekemään paljon töitä sen eteen, koska mä olen ymmärtänyt sen, että omalla huolen tunteella mä estän sekä itseäni vapautumasta ja mä estän myös sitä ihmistä vapautumasta, josta mä kannan sitä huolta. Et se on semmoinen, mitä kannattaa tutkia. Et toki se on ymmärrettävä, että me kannetaan huolta ja sehän osoittaa sen, että me välitetään meidän lähimmäisistä. Ja toinen on esimerkiksi suruenergia, että mä kerroin siitä mun edesmenneestä koirastani, joka muutama päivä sitten lopetettiin, niin just tämä, että ei myöskään niin kuin pidetä surulla kiinni niitä läheisiä. Tavallaan, jos me pidetään surulla niitä liikaa kiinni sillä surun tunteella, me vaikeutetaan heidän matkaa eteenpäin. Mulla oli ihan konkreettinen, mä surin sitä, tai toki suren vieläkin sitä mun koiraa tosi paljon, ja mä koin, että se on kokean tässä mun vieressä. Se tuli mun sänkyyn, mä koin, että se henkenä kokean pyöritäisi ihan vieressä. Ja sitten mä tein semmoisen tietoisen päätöksen, mä sanoin sille koiran sielulle, että hei, että kiitos kaikesta ja mä vapautan sut nyt menemään eteenpäin. Sä voit jatkaa omaa matkaa ja tuu joskus moikkaamaan, jos siltä tuntuu. Ja kodin energia muuttui välittömästi. Ja nyt yksi päivä on ollut niin, että mä koen, että se ei ole tässä. Mä koen, että nyt se koira on vapaa. Mä en huolellani ja surullani pitänyt hänen energiansa kiinni itsessäni. Sidoksia on myös ajatusmallit. Jos me ajatellaan itsestämme, että me ei pystytä, me ei riitetä, en ole tarpeeksi, minun pitää, minun täytyy, kyllä minä muuten, mutta kuin. Tämän tyyppiset ajatukset, ne estää meitä ilmentämästä omaa itseämme, sitä omaa voimaista, omaa valoa, mikä meissä on. Ja myöskin, että jos meidän ajatukset on kiinni kokeen jossain menneessä vaikeassa tapahtumassa, tai jos me kokeen niin kuin ollaan huolissa jostain tulevaisuuden asiasta, niin myös silloin siinä on se energiasidos, joka vähentää sitä omaa sisäistä vapautta ja sitä omaa luomisvoimaa. Koska kun me luodaan, me mennään eteenpäin. Meidän täytyy olla vapaita, mahdollisimman vapaita, niin että se energia pääsee virtaamaan. Toki tärkeä tekijä näissä haitallisissa energiasidoksissa on myös ihmissuhteet. Mä oon puhunut ennenkin, että kun me otetaan ero jostain ihmisestä tai joku ihminen jättää meidät, niin se ei riitä, että kamat kannetaan toiseen asuntoon, vaan se, että meidän täytyy tietoisesti
ja vapauttaa itsemme niistä energiasidoksista niihin ihmisiin. Sellaisiin ihmisiin. Ja pahimmillaan, jos on tämmöisiä manipuloivia ihmisiä, joiden ihan niin kuin elämän yksi päätarkoitus on meihin semmoisia energeettisiä koukkuja asettaa. Myös riippuvuuskäyttäytyminen aiheuttaa niitä sidoksia, vahvistaa niitä sidoksia. Alkoholiriippuvuus, mikä hyvänsä, ruokariippuvuus, tämmöiset riippuvuuden toimintamallit. Siellä on aina meille semmoinen haitallinen sidos, joka juontaa juurensa jostain. Ja nyt mä teen tämän äänienergiahoidon ja sen tarkoitus on vapauttaa meitä niistä haitallista sidoksista. Että voitte vaan asettua kuuntelemaan ja tämä ääni ja energia tekee tehtävänsä. Se voi nostattaa myös tunteita pintaan, koska silloinhan meissä lähtee asioita liikkeelle. Ja ennen kuin me vapaudutaan, niin jotain täytyy liikahtaa. Jotain täytyy nousta vapautettavaksi. Mut nyt ääni energia hoitaa. Olkaa hyvä. Katsotaan, mitä annetaan. Ooh.
Shukatandra, joku jokainen näistä henkisistä asioista, mitä ymmärrän, niin katsottuaan tämän videon, niin pitäisi mua ihan seinähulluna. Ystävät armaat, ei mulla ole tähän nyt oikein enempää sanoja, että toivottavasti tämä energia vapauttaa teidät siihen voimaan, mikä teille kuului, niin että pystyisitte ja me kaikki pystyisimme ilmentämään sitä omaa valoa vapaasti, sitä omaa aitoa itseä vapaasti. Ja luomaan sillä tavoin elämää, jossa me voidaan ilmentää itsemme niitä voimakkaita, tärkeitä puolia. Ja luoda sitä omaa sielun polkua ja olla vahvasti voimassa läsnä siinä polulla, mitä me kuljetaan.